Hyvää huomenta, ainakin täältä päin. Kello on tällä hetkellä 11.32 ja Cave Story osa 2. Elikkä me viimeksi tapahtui asioita, mitä jos mä jaksan, niin mä editoin tuohon alkuun, että mitä viimeksi tapahtui. Mutta, no joo, miksi mä puhun tuollaisella äänellä? Ihan sama. Mennäs. Me jäätiin me semmoiseen kohtaan, missä me pääsemme uuteen paikkaan nimeltään Crash Town. Anteeksi, tästä olen kipeä. Näin. Mutta joo, mennään Crash Towniin. Kyllä haluan mennä Crash Towniin. Okei. Mä otin tossa vähän juotavaa. Jos ei haittaa. Elikkä tämä tässä on tämmönen mimika, joka nimi on Santa. Tuossa on sen talo. Se on hukannut avaimensa tonne jonnekin. Meidän pitäis käydä etsiä, niin me saadaan asioita. Täällä on tämmönen vihreä jäbä. Power Critters. Kun ne tippu sen päälle, se sattuu! Joo, että tää on joulupukki. Jos teitä kiinnosti, niin tossa oli se juttu. Elikkä nää Power Critterit, tai mitä onkaan Critterit, niin lentää. Musta tuntuu, että toi iso on Power Critteri. Et nää muut on vaan paska. Otan tosta nopea toi avain. Joulupukin avain! Noin. Sitten mennään antaa se sille. Niin me saadaan joku itemi. Miten se kävelee tosta pikku siltajutusta läpi? Kun me ei pystytä. Me tiputaan sit läpi. Niin se menee tosta yli. Häkkeri. Joo, ihan sama. Mennään tänne. Ja tossa nyt kaikki täytä, vaikka ne oli jo. Ja käydään tallentamassa. Täällä on joku kyltti. Kyltissä lukee. Noissa kuolee instana, jos et englantia osaa. Eks saatiin uusi ase, että Fireball. Pitbull me vittu. Okei, okay, ehkä jos me otetaan jatkaa matkamme, me pitää mennä takan läpi. Tos jonkun Choco-nimisen mimikan tai jonkun takasta mennä läpi, niin siitä me pääsemme jatkamaan matkaamme sitten myöhemmässä täällä päin. Nyt tää kaikki paskapäät on spafnannut uudestaan. Ai saatana. Onneksi saa tämä XP takas. Niin joo, mun pitäis sille varmaan levuttaa tätä. Tää on yks mun lempiaseista koko pelissä. Tää on vaan niin hauska. Au. Kuulkaa. Noin. Kolme levu. Tää aika hyvä joissain bossista ase. Mä oon saada tän maksimilla. Meist.
mutta jos me menemme tästä ylöspäin, niin täällä on hyppikunnan parkour ja tuolla näkyy live-kapsula. Mennään sinne siis. Kun mä oon kattonut tästä videoita, niin joillaan, joka on tätä aloittanut, on ollut tossa hypyissä probleemaa. Mulla siinä ei oo ikinä ollut mitään probleemaa. Kuule, paska. Haha. Noin. Kiitos. Eikö tää on Jacko's House? Tässä. Se on näköjään pinkki mimiko. Nukutaas tässä. Koska nukkumisessa saa elämät takaisin, vaikka meillä on täydet elämät jo. No, se sanoi, että meillä on pelo, vaarallinen tavara meidän mukana. Ja se on tää pyssy. Ja meidän pitäis mennä tästä läpi. Mut liekit on edessä. Eli me tarvitaan tämmönen itemi kuin Selfie Suise, niin mä päästän sit läpi. Ja nyt mä käyn tallentamassa. Näin. Jos mun pitää avata toi OBS nyt taakse, niin mä tiedän kauan mä oon kuvannu. Anteeks tuosta? Miten? Tää. Mennään ovesta läpi. Ja nyt tänne on tullut tommosia selfiesejä. Jotka on helppoja. Mutta semmoisista me saamme meidän tärkeän jellyfish-suisen. Mutta tuolla päin on tommonen isompi jellyfish. Tuolla päin. Ja kun sen tappaa, sit saa se itemi, mitä me etsitään. No aina lentää tonne. Tuppa sieltä alas. Tuu tänne päin. Noin. Sitten hypätäis tänne ylös. Tästä lähtee... Au! Ja näin siputti meidän selfie suisen. Ja sitähän me tulemme tarvitsemaan. Jes panoksi. Yksi panos puuttuu. No nyt puuttuu vähän enemmän. Koska mä ajattelin, että mä käyttäisin fireballia, mutta ei sitten. Mä käyn nyt täällä refillaamassa kaiken ennen kuin mä jatkan matkaa. Kun täällä voi refillaa. Niin refillauspaikka täällä. Voitais itse asiassa tehdä näin. Mennään tänne. Heitän selvisytsuisi tonne. Mä tuon tarvitse tätä näitä myöhemmin. Täällä on semipia. Joten otetaan ne nyt tosta. Sitten mennään tappaa taas yksi iso jellyfish. Saadaan taas selvisytsuisia. Sitten pitää taas käydä tappaa jellyfish. Et saadaan lisää jellyfish-suisia. Koska selvistyy, se ei ikinä voi olla liikaa. Tapetaan kaikki, mitä nähdään. Näin. Noin, saatiin meidän toinen selvisi suisen.
Nyt voidaan jatkaa meidän matkaa. Au. Noin, me voidaan hypätä yli, koska siinä ei enää vihollisia. Mutta nyt noikin tosta. Tähän tarvitsee vähän XP:tä. Tuo. Mutta eihän se kauheasti muuta ainakaan näillä aseilla vielä mitään, että jos se on täysillä se. Ja nyt käydään tallentamassa. Kyllä. Heitän selvistyisi tänne. Eikä voida liikkua muuta kuin nytte. Tapetaan yli. Tapetaan lepakoita. Melkein kuoltiin tohon. Tuolla on joku haamu. Et mä vihaan noita haamuja, ne on niin järjestöjä. Ylläks mä siihen? Se oli lähellä. Ehkä ne ampuu tommosen huutosädekaikujutun, joka on sairaan järjestävä. Koska alussa et tajua sitä ja se tekee damagea. Mut näet sä ainakin hyviä XP:tä. Täällä on noita vitun sammakoja. Täällä on joku huone. Okei, siellä on joku tyyppi jumissa. Se antaa meille ruosteisen avaimen. Nyt tuo haamu tuolta. Ja toi. Tapetaan kaikki. Noin. Enempää mä en jaksa tyyppejä tappaa. Mitä täällä on? Ai täällä on tämmönen. Miten mä tätä muista? Hä? No niin. Yes. Miks? Nyt saatiin life kapsule. Mitä? Hä? Joo. Eikö nyt me saatiin tämän life kapsule jälleen. Että. Joo, näin. Hypätään tänne. Hypätään tosta yli. Otetaan damagea tosta. Mennään tänne. Hiilataan. Tallennetaan. Nice. Minä laitan ne kohta tulille. Ei. Minne mun pitää mennä? Niin jo tänne. Sammakko! Tuossa. The fuck. Mitäs täältä tulee? Arkosta. Sklev. 5 misselejä lisää. Miehien on kokoelmaa. Voitan tähän fireball aseeseen. Heitän fireballit tulille. Vähän tuli paljon XP:tä. Mutta me haluamme hypätä yli. Eiku niin joo. Hyvin meni! Tosiaan äsken sain mun uuteen puhelimeen kuoret.
Sitten näin. Oho. Että ne tullaan laittamaan ihan tämän videon ja... Oho. Aha, ehkä ympyrässä tulee tää kartta. Okei. Okay. Mennään sake tää uudestaan. Missilet. Käydään uudestaan tallentamassa, niin niistä ei tarvitse enempää huolehtia. Tää nyt noin tosta tyysyttää. Näin tänne. Kyllä. Ja nyt pääsemme vihdoin jatkamaan. Meidän hieno reissuamme. Ai. Ai. No. Näin. Voimme jatkaa matkaamme. Tänne. Taloon. Joka on jonnekaan tarvii tämän rostikin. Tässä näkee joku robotti. Siinä ei ole mitään voimaa. Laitan kaikki hypäälle. Sitten toi silmille tuli epilepsia juttu. Sitten se alkoi bilettää jotain ja... Intruder alert! Commander's discretion! Hieno englanti. Sitten sieltä tulee leivänpahdi. Tiesi, että Mimika ei ollut oikea. Tää on... Ai. Se ei tee damage. Okay. Tää on tämän boss fightin taktiikka. Ai. Sitten hyppäs. Sittenkin. Fireball! Noin. Meni vähän huonosti, koska tuli level downikin, mutta... Saatimme se. Sitten puhutaan robotilla ja nostetaan se ylös. Ainoa asia, mitä se osaa tehdä, on tehdä räjähteitä. Siitä olisi hyötyä. Jos ette tiedä miksi, niin kohta näette, kun käynyt eka ottaa helat ja kaikki täytä. Ja tallentamassa. Näin. Ehkä tässä on tää ovi, se on jumissa. Käytetään räjähteitä siihen. Puhutaan nyt tuolla vielä kerran. Hypätään tänne, hypätään tosta yli. Fuck you! Älä nyt sinne lennä. Kiitos XP:stä. Jota sain hyvin vähän. Ui. No sehän meitä ei haittaa. Koska nyt tämä tietää... Ai niin, mun piti tehdä eri juttu kuin tuo. Au. Mutta nyt meidän kaikki asiat on maksimilla paitsi Fireball. Mennään taas ottaa helata kaikki täyteen. Käydään tallentamassa. Ja mennään nyt tekemään oikea asia. Nyt nämä fanit ja nämä on päällä. Pääsemme uuteen paikkaan. Mutta ensiksi meidän pitää tehdä Bonmi.
En mä tiedä miksi mä tänne hyppäsin, koska mä en mitään käytä tässä ovella. Näin. Noin. Ja nyt tsekata vielä tää. Ja nyt pääsemme jatkamaan. Sen hienoon seikkailumme. Jossa kaikki kuolee. Joo. Tarvitaan charcoalia, jellyfish juicea ja kumbeisia. Meillä onkin jo charcoali, koska me käytiin se sieltä Santa's Housesta hakemassa, niin kun päästiin koko Crash Towniin. Ja se tarvitaan nytte. Paitsi että... Hoppa! Kaikki täysillä. Tallennus. Sitten mennään tänne. Toi. Otetaan kaikki paitsi... Kaikki. Sitten mennään taas puhua tälle ja päälle. Sit se antaa meille gumbase. Siin. Ei siis anteeksi, gumbgeen. Jolla pääsimme tuolla oikealla päin olevaan huoneeseen. Mennään taas uudestaan tallentamaan, niin vittu. Niin. Ei tarvitse uudestaan käydä tuolle puhumassa. Helat täyteen. Tallennus. Mä tallentelen ehkä vähän liikaa, mutta se on järkevää, jos se yhtäkkiä kuolekin. Koska tässä pelissä se on hyvin mahdollista. Nyt mä voin hypätä tonne. Sitten käydään täällä. Joo. Tässä pitää hypätä tähän. Hypätä tänne. Oho, anteeksi. Käydä täällä. Tää on optional paikka, että täältä saa vaan vähän missilee, mutta sitten täältä tulee tämmönen jebä, joka kuolee heti. Se on niinku piilos tuolla. Mut itseasiassa mitäs sille tapahtuu? Tyhjä. What? Red petals. Okei. Elikkä siellä oli jotain red petaleja, mitä mä en nyt tiedä mitä ne on suomeksi. Hypätän tonne, hui! Käännän taas tallentamassa, niin... Mä tallennan oikeesti ihan liikaa. Mut se on turvallista. Ja nytten jatkamme matkaa tuonne päin. Au. Ei se haittaa. Kun me hypätään tästä yli, eikä kuolla siihen. Puhutaan tälle. Tom mä nyt tiesi. Sitä mä oon tehnyt tässä koko ajan. Tallennetaan nyt tähän. Kyllä. Ja sitten... Hui! Käydään tuolla. Mä nykytään sitä. Nää on helat täyteen. Missilet. Ja meillä on nytten 20 missileä. Se on hyvä juttu. Fireball on... Hyvä. Tarvittava asia. Tuolla huoneessa, nimittäin siellä on asioita. Mitkä eivät ole kivoja. Hui!
Yes. Ja nyt mennään tänne. Ja täällä on arkku. Ja arkussa on... Gumbase. Mä joudun kohta lopettamaan, koska... Joo. Mä olen sitten... saman pituisia videoita. Nyt mä ehkä teen sen pompin. Ja sitten... Jatketaan siitä. Koska eihän se ole järkevää, että... Aloitetaan pommita, kun jatketaan se vasta tehdään se valmiiksi seuraavassa jakson alussa, ja sitten ei tiedetä enää mitä tehdä. Ja nyt Balrogista muuttui sammakko. Gehraak! Joka pitää tappaa. Ai. Au. Kiitos helasta. Ja näin sammakko Balrog, sammakko leivänpahti on kuollut. Leivänpahdin. Minne toi aina hyppää? Ehkä tästä tulee ehkä niinku vähän pidempi video, mitä mä yleensä teen, koska joo. Mä joudun tekemään sen pommin, eikä se oo kiva, jos se yhtäkkiä vaan jää tolleen. En oo saanut vielä pommia. Mä nyt haluan näistä XP:tä vähän. XP:tä, kiitos. No ihan sama. Tää on joku random talo, missä oli yksi semmonen. Sitten mennään vielä kerran hakemaan Jellyfish Juicea. Käyn tän vielä tallentamassa, niin ei tarvitse sitten katua, jos kuolee. Seuraavaksi meidän pitää mennä taaksepäin. Nyt meidän kannattaa ottaa tämä ase. Hui. Ehkä me mennään taakse tänne, takas tänne päin. Eikä taakse tänne päin. Noin. Sitten hui. Tää yli. Tästäkin vielä tonne. Täälläkin nämä fanit toimimassa. Toiminnassa. Mene nyt! Noi. Mä en nyt jaksa tallentaa tuolla Jogos Housessa, koska en mä nyt tässä matkalla kuole. Meillä mä jotenkin on epäonnistu tässä hyppyssä. Nyt. Näin. Au. Ja näin. Tää hakee lisää Jellyfish Juicea. Otetaan nyt nää kaikki tästä tieltä. Sitten... Piu! No. Piu! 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 Noni! Otan treasure chesti. Ja mennään pois täältä äkkiä.
Okei, se vaan liuku. Jes, panoks. Käydään äkkiä tekee se pommi ja sitten lopetan tämän jakson tähän. Mitä on? Toivon, että mä en kuole nyt. Joo, hyvä. Hyvin menee. Näin. Käydään nyt eka tallentamassa. Ottamassa kaikki helat enää takaisin. Nyt meillä on kaikki tarvittava. Tietääkseni. The Charcoal. The Jellyfish Juice. The Gum. Even the Gum Base. Then let us begin. Näin me saadaan pommi. Sitten mennään räjäyttämään se ovi. Käyn sitä ennen tallentamassa. Koska tallennan tarpeeksi. He voi edes tallentaa liikaa. Miten niin? Ja räytetään tää ovi. Anteeksi. My boy. Mut missä se reikä on? Missä se puhuu meillä? En taiva. Joku tulee teleportista! Sieltä tulee... Professor Booster! Mä lopetan tämän jakson tähän näin. Nähään. Että tässä jaksossa tehtiin pommi, räytettiin ovi. Ja kerättiin selvisuus ja saatiin uusi ase. Tapettiin leivänpahdi kaksi kertaa. Tän on leivänpahdin ja leivänpahdin sammakko. Ja... Niin. No, tämä jakso olisi tässä. Se olisi silleen, että moikka, nähdään seuraavassa osassa kautta jaksossa.